Moi! Tänään olisi taas terotuspäivä, eli nyt tällä kertaa ihan konkreettinen terotus. Mulla on tää mun Wusthoffi, eli mun työjohto kotona päässyt suoraan sanottuna vähän huonoon kuntoon. Mittasin sen mittarilla ja antoi 350 täältä tasaiselta osuudelta ja kärjessä jopa paljon huonompaa. Aloin sitten miettimään, että millä kivillä mä tämän laitan kuntoon. Ja muistin sitten, että enhän mä näitä Suoherron CR-kiviä ole vielä kunnolla esitellytkään. Eli mähän sain tämän Suoherron CR-sarjan kesän korvilla myyntiin. Ja sehän koostuu 320 kivistä, 1000, 3000 ja 6000 kivestä. Se kivihän tulee tässä tukevassa telineessä kautta säilytyslaatikossa. Tämä on todella näppärä käytössä, pysyy riittävän tukevasti paikalla. Suoherroltahan löytyy myös se Depado-sarja, joka on täysin Splash & Go-kivi. Siinä on selkeästi pikkusen vielä isommat nämä kumitassut tässä, mutta tässä CR-sarjassa, joka on pykälää huokeampi sarja, niin tassut kyllä toimii ihan riittävän hyvin. Ja tosiaan tuo kotelo on ihan hyvä säilytyksen kannalta, että siitä mun mielestä ehdoton plussa tälle sarjalle. Nämä kivethän on tämmöisiä, mä käytän termiä puoliuppokasteltava, eli mä oon huomannut, että 2 minuuttia vesialtaassa, niin sen jälkeen voi aloittaa. Siihen joutuu sitten lisäilemään muutaman kerran vettä päälle. Jos pidät sitten sanotaan sen puoli tuntia tai jopa enemmän, niin kivestä tulee hiukan tämmöinen mutaisempi, slarrimaisempi ja silloin ei tarvitse oikeastaan vettä lisäillä. Mutta niin mä oon niinku huomannut, että se on se 2 minuuttia, niin on ollut ainakin ihan riittävä mun käyttöön, että ainahan mulla on tuossa vettä tarjolla. Kivistä 320 on selkeästi niinku jopa käsituntumaltaan karkea. Se on ehkä se kaikista niinku pehmein kivi näistä sarjoista. Sitten kun hyppää tähän 1000-3000 sarjaa, niin on kyllä siis todella niinku mukavan tuntuista työskentelyä. Eli käyttömukavuus näissä on niin kuin todella, sanoisinko, melkein huippua hintaansa nähden. Mä oon käyttänyt näitä kiviä muutaman kerran, oon terottanut ihan globaalia, laittanut ihan perusveitsiä kuntoon. Semmoinen perustuntuma mulla on. Seraxilla on ollut pitkään jo nämä 2 kiveä, eli meiltä löytyy tämä 10-10-malli, joka on siis tonnikarkeudelta, ja 401, joka on siis 320, joka periaatteessa vastaa nyt tätä kiveä. Mutta nämä ei ole materiaaliltaan aivan samat. Eli mun mielestä vedenkäyttö molemmissa on hyvin samanlainen. Mä sanoisin, että tämä on ehkä pikkusen pehmeämpi, tämä CR-sarjan kivi. Tosi pieni ero kyllä. Tonnikivessä niin erot on niin kuin todella pienet. Eli tämä 401 Seraxista, niin se tulee ilman jalustaa. Se on hiukan paksumpi, eli tulee ihan useampi milli enemmän paksuutta, mutta pituutta, leveyttä on ihan sama kuin tässä jalustaversiossa. Mutta okei, lähdetään katsomaan. Tämä oli nyt sen 2-3 minuuttia tuolla altaassa. Ja katsotaan miltä tämä tuntuu. Nyt en ole tosiaan tätä terottanut pitkään aikaan, eli jostain syystä jäänyt mulla vaan nyt terottamatta. Käyttänyt mä kyllä tätä oon, ja sitten mä oon jo tuossa huomannut, että nythän tällä ei kyllä loppujen lopuksi tee yhtään mitään. No nyt täytyy kyllä vähän perua sanoja, että nyt mulla oli kyllä sellainen muistikuva tässä kivestä, että tämä oli pehmeämpi, mutta eihän tämä nyt olekaan niin pehmeä, kuin mä muistelin. Että pintatuntuma on selkeästi kyllä karkean kiven tuntuma, mutta eihän tämä missään tapauksessa ole niin pehmeä kuin mä muistelin. Mä oon varmaan viimeisen kerran käyttänyt tätä, niin silloin kesällä kun mä terotin, mä muistan, että mä terotin tosiaan yhden globaalin veitsen ja se meni kyllä ihan hienosti tällä kuntoon. Kyllä tällä kulmat saa kuntoon, ei mitään ongelmaa. Otetaan vielä vähän, koska mullahan oli toi kärjen kanssa just se
suurin ongelma tässä veitsessä. Eli tähän pintaanhan tulee tää slarri. Ja sillä on ihan selkeästi se yksi tärkeä vaikutus, eli tää ei tule lasittumaan tää kivi niin kuin moni muu kivi. Esimerkiksi Haidun kivet ja myös sen hiemokivipäkkisarjan kivet, niin ne voi lasittua silloin, kun metallia oikein reippaasti lähdetään irrottamaan. Eli tämä sinnen kivihän on karkeudeltaan tonni, ja tää on sitten jo todella mukavan tuntunen. Ja mä sanon, että tää on niin kuin jopa lähempänä Naniva Superstone tuntumaa. Pikkusen nopeammin muodostaa slarrin tähän pintaan. Tosi hyvä. Ja tosiaan tämä nyt oli altaassa sitten, paljonkohan mulla meni tuossa äsken terottaessa aikaa. No alle 10 minuuttia tuolla 320 kivellä. Eli jos tämä nyt oli 10 minuuttia, niin ei me tätä edelleenkään niin miksikään yli pehmeäksi sanoisi. Eli monella ihmisellä on semmoinen vähän väärä kuva noista pehmeistä kivistä, eli ihan oikeasti pehmeä kivi on sellainen, mihinkä sä saat upotettua helposti tämän veitsen, kun sä sitä väärässä kulmassa liian kovalla voimalla työnnät sinne. Eli puhutaan sitä voipurkkiefektistä. Mutta nämä kivethän on vaan niin sanotusti pintapehmeitä, ja silloin se oma tarkoitus. Eli silloin se estää sen tosiaan sen metallin tarttumisen kiinni tuohon. Nyt kun tämä slarri on niinku runsaimmillaan tässä ja ei ole niin sanotusti liian kuiva, niin tämä on kyllä todella miellyttävä käyttää. No niin, nyt aletaan puhua jo vähän niinku paremmasta. Eli tämä ei päässyt vielä tähän niinku kunnolla kuivumaan, eli tämä on tämä pinta tämmöinen liukkaan niljakas. Eli ei todellakaan tarvitse olla niin kuin ylipitkään tuolla vesialtaassa. Eli kivihän muuttuu ominaisuuksiltaan hiukan, varsinkin just siltä käyttömukavuudelta, jos sanat sen olla vaikka yön yli siellä. Mutta silloin siitä tulee niin kuin vielä semmoinen, vielä pehmeämpi, jolloin mä sanon, että kivi alkaa jo kulumaan niin kuin paljon nopeammin. Ja ne välttämättä enää pidä sitä niin kuin sitten loppujen lopuksi mukavana käyttää, mutta se voisi tulla hyödyksi ylisuuri pehmeys silloin, kun sä jotain sanotaan vaikka puukon kylkeen haluat lähteä kiillottamaan, niin siinä on niin oma miellyttävä efekti. Mutta ihan näissä perusterotushommissa, niin tää riittää tää alle puoli tuntia. Nyt kyllä tarraa niin hyvin kiinni jo kynteen, että kyllä me mennään tästä nyt pykälä edempään. Otetaan tuolta altaasta seuraava. Eli nyt mulla on tämä 3-tonninen kivi tässä, joka nyt on tietysti altaassa ollut sitten 5, 6, 7 minuuttia pidempään. Ja tämä on niin kuin tuntumaltaan, tyyliltään hyvin samanlainen kuin toi tonnikivi. Pintaslarri syntyy tosi nopeasti. Veikkaan, ettei mun tätä kovinkaan pitkään tarvitse tässä käsitellä, kun tää on niin kuin hommansa tehnyt. Aika kivalta tuntuu loppujen lopuksi. Kyllä sieltä semmoista pientä riinää ja rahinaa tulee, mutta ei liikaa, että niin jopa lisään tuohon pintaan kyllä vielä vettä, että mä saan sen vielä niin sanotusti niljakkaammaksi ton pinnan.
aika kivasti kyllä tulee, että ei mitään ongelmaa. Nyt alkaa sellainen perusterävyys olemaan kunnossa. Sitten on tämä valkoinen kivi, joka on 6-tonninen. Vedetään muutamia vetoja edestakaisinkin. On se semmonen, vaikka sieltä ne muutamat rihinet näköjään tuleekin, niin yllättävän tehokkaan tuntuneen, että ainakin tuo väri vaihtuu tosta, että onkin mielenkiintoinen nähdä, minkälainen mittaritulos me saadaan. Otas vielä stroppaus tällä mun aika monta veistä nähneellä stropilla. Eli tää on nyt se softimalli. Katsotaan mihin päästiin. 139. Se menee helposti sinne, kun tuossa kun stroppaa, niin se parantaa sitä tulosta siinä aika merkittävästi, että sillä saa ne viimeiset kierteet kyllä pois. Ihan ok. Mä sanon, että enköhän mä tällä nyt pärjää taas niin kuin ensi viikonloppuna. Eli yhteenvetona vielä, eli ehdottomasti plussa on tämä teline kautta säilytyskotelo, eli se on semmoinen niin kuin ekstra, mitä huomaa varsinkin, kun näitä kiviä jonnekin mökille kuskailee, niin silloin se tulee aina tarpeeseen. Ja okei, pikkusen sotkusempaa hommaa tämmöisellä, että kun tulee slarria, mutta ei tarvitse ainakaan pelätä sitä lasittumisefektiä. Eli että se on jännä juttu, että on törmännyt useampaakin asiakkaan kommenttiin, jotka on sitten huomannut, että kivestä lähtee kaikki tehot ja loppujen lopuksi syyksi paljastuu se, että se pinta on niin sanotusti metallin kiillottava. Ja tässä sitä ei varmasti tule tapahtumaan. Ja okei, vastapainona sitten saadaan se pieni sotku siihen, mutta jos se ei ole niin ongelma, niin silloin tässä ei ole mitään niin kuin oikeastaan vikaa tässä kivessä. Mä sanon, että ihan hyvä paketti, kyllä tällä pystyy jo hommia tekemään. Minä jatkan tästä eteenpäin muihin hommiin. Ei muuta kuin päivän jatkoja. Moi!